At the hands of Matt. Oh. You can't measure. Hey, yo, does the street planello sell out? I don't want to wait. Oh, on se komia se jaastone. Mä kuulun, mitä Hansi sanoo! Se on Samuli, se on seonnu! Ai sitä Samuli vai? Helvetti! Oma rocket! Homma ei oo rockere ni moo! Perkele!
Kyllähän tuo ruppes kahvi maistumaan.